Moikka! Mä kerron tässä videossa, mitä erilaisia kameratukia meiltä löytyy tuolta varastolta. Mä käytän tässä nyt esimerkkinä Sony FS5. Ja aloitetaan vaikka tuosta jalustasta. Jalustan koko kansi miettiä sen käyttötarkoituksen mukaan siitä tavallaan, että kuinka painava setti sulla on tulossa siihen jalustan päälle. Mulla ei ole tässä nyt mitään lisävarusteita, niin tää on semmonen suht kevyt. Niin siihen nyt sopii ainakin tämmönen Vinten Vision 3. Tää kestää myös vähän painavampaa kameraa. Jos liian kevyellä jalustalla lähtee, niin se operointi voi olla hankalaa, että se tulee vähän kikkerä systeemi. Mulla on pleitti tässä pohjassa ja kamera liuutetaan vaan tuosta sitten jalustaan kiinni ja lukitaan tätä oikealta puolelta. Kun kamera on kiinni, niin voidaan katsoa tuo kupla, eli onko se tasapainossa tämä kinopää näiden sticksien päällä. Tuosta löytyy vatupassi tuosta kohtaa ja siihen on vielä tämmönen hieno sininen valo. Sitten meidän on hyvä katsoa, että nyt kun meillä on tuo tilttilukko ja pannauslukko, että pysyykö se kamera niin kuin tasapainossa. Jos mulla olisi kamera vähän väärin asennettuna tai sitten paino on toispuolesta, niin sen kyllä näkee sitten, että tämmöisellä kameralla on vaikea operoida. Katso, että se on painopiste on about siinä jalustan keskikohdassa. Täältä löytyy sitten pannaukseen ja tilttaukseen noin vastukset. Nyt mulla on tällä hetkellä minimissä, että tää on niin kuin löysin mahdollinen vaihtoehto, mutta mä voin sinne pistää vähän kitkaa päälle, jos mä haluan, että se on pikkasen kovempi vastus siinä jalustassa. Ja kun kamera otetaan irti, niin mulla on vipu täällä oikealla, mutta sen lisäksi mä painan tuosta vielä lukitusta tai varmuuslukkoa pois päältä. Noin. Sitten jos me halutaan jalustan sijaan ottaa käsivaraa, niin yksi vaihtoehto on ottaa tämmönen olkarigi. Trailista löytyy ihan Rigi-nimellä tämmönen laukku. Laukussa on sitten näitä putkia, eli rodeja. Sitten siellä on kahvat ja sitten tää olkatukiosa. Täällä on myös tämmönen offset-pala, millä saa sen kameran tuotua vähän keskemmälle, jos haluaa, mutta mä en nyt käytä sitä. Ja tän Rigin lisäksi kannattaa varata myös baseplate, mihin ne osat laitetaan kiinni. Sitten mulla on vielä ulkoinen näyttö, että mä saan sen parempaan kulmaan itselleni ja sitten siihen liittyvät lisäosat. Tän Rigin tosiaan voi koota siis monella eri tavalla. Mä nyt näen tässä yhden jonkinlaisen version, mutta kannattaa varaa aikaa ja testailla mikä sopii itselle parhaiten. Mä pistän ekaksi nyt ton platein kiinni kameraan. Noin. Plateissa on pohjassa tuolla toi linssin suunta, millä voi varmistaa sen, että se menee oikein päin sinne kameraan. Ja koska mä haluan mahdollisimman lähelle niin kuin olkaa sen kameran silleen sopivasti, niin mä pistän sen platein vähän tonne niin kuin eteenpäin. Saan sen painopisteen haluttuun paikkaan. Ne on hyvä laittaa sitten jollakin kolikolla tai jollekin. Mulla on itsellä tämmönen Nordea Boomerangi, mikä on ollut 20 vuotta taskussa, niin se on aina mukana sitten. Okei, plate on siinä. Sitten mulla on vielä tämmöiset lisäputket tähän rodiin, kun näitä pystyy jatkamaan, niin mä saan pikkasen enemmän vaihtoehtoja sitten tähän kokoamiseen. Sitten mä otan ensimmäiseksi tämän keskelle ton baseplatein. Noin. Pistän ton olkatuen tonne. Sitten mä laitan tän yhden tämmösen palikan tohon, missä noi kierteet, että mä saan sen näytön sinne. Mä laitan sen pikkasen tilaa noille kahvoille myös. Näitä lisäosia rikeihin ja kaikkiin muuhunkin löytyy sitten tuolta kamerahuoneesta. Ja niitä voi sitten kysellä, jos etsii jotakin tietynlaista palikkaa. Mutta ei tosiaan tule mukana tuossa rigissä, että niitä pitää sitten käydä vähän testailemassa ja kokeilemassa. Kahvat siihen viimeiseksi. Noin. Noin, pistän kameran nyt kiinni siihen. Tuosta lukkoon. Jees, ja nyt koska musta tuntuu, että toi näyttö ei ehkä tule tarpeeksi eteen mulla, niin mä tässä sen nyt pois ja mulla on tämmönen Switin 4K-monitori. Se on aika pieni ja kevyt, toimii akulla, niin sen voi esimerkiksi laittaa. Sitten on vähän isompaa monitoria myös tarjolla. Pistää sinne akku kiinni. Alright. Teipataan vielä se piuha sitten, ettei joudu tielle. Noin. Tässä mulla nyt on yhdenlainen rigisetti.
mutta tosiaan kannattaa rakentaa se omien tarpeiden mukaan, että minkälaisen siitä systeemistä haluaa. Sitten jos meillä on paljon seurantaa kuvauksissa, seurataan vaikka liikkuvaa kohdetta, niin riki tietysti painaa jonkin verran, niin yksi mahdollisuus ottaa sitä painoa pikkasen pois kuvaajan harteilta on käyttää easy rigiä. Noin. Meillä löytyy 2 eri kokoa siitä. On tämä Easy Rig Minimax, mikä on noin 2-7 kilon systeemeille. Ja sitten on tuo isompi Vario 5, mikä on semmoinen 5-17 kiloa kestää. Tämähän toimii siis ilman rigiäkin. Mä nyt itse voisin jättää nuo kahvat ja ton näytön tohon. Mutta mä otan tän olkatuen pois tuolta. Okei. Sitten mä heitän repun selkää. Katsi aina olla tietoinen siitä, missä toi menee toi päätö, niin et sohi ketään silmää. Täällä ylhäällä on siis vaijeri, jossa on toi koukku. Siinä on tommonen jousimekanismi, mikä menee, no meidän FS5 tapauksessa, sen saa kätevästi tuohon kahvaan kiinni. Noin. Ja sitten kun on kamera kiinni, niin testaan se, että vetääkö se vastaan vai tippuuko se. Tässä Easy Rigin selässä täältä pystyy sitten muuttamaan tuota vastusta, että kuinka paljon se antaa periksi tuolta. Tällä hetkellä se nyt tuntuisi olevan ihan sopiva mulle. Optimihan olisi tietysti, että se pysyy siinä ilman, että sä kosket kameraan. Noniin, nyt tää poistaa multa aika hyvin tuon painon, että mä jaksan päivän kuvata. Toki jos on vaikka kohtaus, missä seurataan vaikka juoksevaa henkilöä ja sä juokset siinä mukana, niin sitten tuo saattaa jonkin verran kyllä vaikeuttaa jopa sitä kuvaamista, koska tuo seuraa kaikkea sun liikkeitä ja kaikki välittyy tänne kameraan. Parhaimmillaan tää toimii tosiaan, jos olet vaikka paikallaan tai teet jonkinlaista vaikka kävellen seuraat kohdetta. Se mikä tässä on myös etuna, niin että sä pystyt kuvaamaan niin kuin myös alempaa. Että jos olkakorkeus on liikaa, niin sitten täällä on helppo päästä sitten niin kuin just sille oikealle korkeudelle. Ja tossa jaksaa olla pitkänkin oton silleen paikallansa.